Tervetuloa kuuntelemaan Rajat rikki-hankkeen tuottamaa Kuppinurin podcast-sarjaa, jossa 3 nuorta aikuista kertoo ajatuksiaan aggressioista ja väkivallasta sekä niiden vaikutuksista omaan elämään. Podcast voi herättää vaikeita tunteita. Kuuntele itseäsi ja pohdi, onko tämä oikea hetki pysähtyä Kuppinurin asioiden äärelle. Ajatuksia herättäviä hetkiä podcast-sarjamme parissa. Tänään Kuppinurin podcastissa on mukana Minna Rajat rikki-hankkeesta ja vieraana meillä on Joni, joka kertoo omista kokemuksistaan arki ja tunteet aiheesta. Ja siitä, kun on mennyt niin sanotusti kuppinuriin. Siitä, minkälaisia havaintoja hän on tehnyt tunteisiin liittyen elämässään, miten tunteet on vaikuttanut käytökseen, miten aggressio ja pettymys on ilmennyt ja miten sitä aggressiota ja suuttumusta on voinut opetella hillitsemään pikkuhiljaa. Niin Joni, sä kerroit tuossa jo aiemmin, kun juteltiin, että sulla on monien vuosien ajalta kokemusta tunteiden kanssa työskentelystä, etenkin aggressio ja pettymyksen kanssa, niin mistä alkaen nämä asiat on ollut mukana sun elämässä? No periaatteessa koko elämän. Ihan alusta asti, nykypäivään asti. Ainahan se on ollut mukana. Mutta varsinkin sitten alakoulussa tullut erityisen paljon näkyville. Okei, joo. Miten ne sitten rupesi näkymään siellä alakoulussa vai sanoitko aikaisemmin jo, että eskari-aikanakin? Eskarissa, joo. Joo. Niin millä lailla ne rupesi näkymään sitten? Hyvin paljon tunteiden hallinta on ollut hankala, niin näkynyt paljon aggressiona, tavaroiden heittelemisenä, tehtävät on ollut hankalia, huutaminen, kaikenlaista niin kuin ei-kivaa, eikä soveltuvaa koulumaailmaa. Okei. Ja miten mikä koulussa oli hankalaa myös? Koulussa on moni asia ollut hankalaa, mutta erityisen hankalaa on ollut nimenomaan kokeet ja läksyt. Millä lailla ne oli hankalia? Ei sillä tavalla, että itse kokeet tai läksyt olivat ollut hankalia, mutta koska mä olin hirveän hankala itselleni niistä. Ankarana perfektionistina, jos ei tullut ihan täydellistä, niin sitten tuli kuppinuri ja raivon puuskahdus siihen. No, sä kerroit tosiaan, että koulussa on ollut hankalaa, kun mietit sitä, niin kun sitä kouluaikana jälkeenpäin, niin mikä siinä sitten auttoi? Koulussa on auttanut, ensinnäkin pääsi kouluympäristöön, jossa sain itse tukea, että kun pääsi pienluokalle, jossa oli enemmän sitä aikuisten tukea ja muuta, niin se helpotti. Toinen myöhemmin, kun oli asiat, niin kun kokeet, jotka oli hankalia, pääsin näyttämään osaamiseni muiden kuin kokeiden kautta. Varsinkin yläkoulusta oli tosi hyödyllinen, koska yläkokeiden kokeet nyt on aika vaativia. Ja harjoittelu, se on se kaikkein tärkein, että pitkäpiinaista harjoittelua joka päivä, joka vuosi ja edelleenkin. No, mikä siihen vaikutti, että sä aloit sitten niin kuin pärjätä paremmin niiden raivostumisien kanssa? Minkälainen harjoittelu siinä auttoi? Se on se iänikuinen epäonnistuminen, siitä oppiminen ja uudelleen yrittäminen. Että alkaa katsoa, että missä kävi, että miksi suuttui, miksi hermostui. Että mitkä on ollut taustatekijät. Onko ollut vaikka huoneessa nukuttu yö? Onko ollut kaverisuhteissa jotain ongelmia? Onko ollut nälkä? Sitten, että miksi, mikä on ollut se, mikä on ollut vielä laukaiseva tekijä. Että vaikka koulussa monesti ollut, että joku tehtävä on ollut stressaava, laukaiseva, ja mä en ole siitä päässyt eteenpäin. Ja sitten se, että miten olisi voinut toimia jälkikäteen. Että mitä olisi pitänyt tehdä eri tavalla, että ei olisi käynyt sitä, että nyt lähtee läppäri lattialle ja kirja kattoon. Ja tätä vaan uudestaan ja uudestaan ihmisten kanssa läpikäymistä. Missä vaiheessa sä aloit harjoitella tuommoisia tunnetaitoja ja tuommoista niin kuin rauhoittumista? Ainahan se aina on harjoitellut, mutta varsinkin koulussa sitten tullut erityisemmin harjoittelua. Ja varsinkin sitten, kun huostaanottoon tuli kutsu, että jossa olin 4 vuotta, niin siellä se oli ihan arkinen juttu, että jos kävi jotain, niin siinä katsottiin läpi ammattilaisten kanssa, että missä meni vikaan ja mitä voisi tehdä muuten. Mitä voisi olla sellaisia keinoja niin kuin
helpottaa näissä, että millä pystyisi tiedäkö estämään näiden tapahtumista. Joo, sä kerroit tuossa, että kokeet oli hankalia, että sä vaadit itseltäsi niin paljon, niin se toi sitä stressiä sulle. Niin oliko jotain muita asioita, mitä sä stressasit tai mitkä toi stressiä? Niin Kouluympäristö ylipäätään ollut hankala. Toinen, mikä on ollut aina semmoinen niin vaikka, no ei stressin tuo, mutta sellainen hermossa laukaiseminen, on ollut vaikka lautapelit. Kaikki kilpailuiden ja muuta. Et mä en ole kovin kilpailuiden ollut, että jokaisessa vaikka urheilussa lautapelissä mä oon ollut se, joka on pienen lapsen lautapelin jälkeen, jos on hävinnyt, niin lautapeli on mennyt lattialle ja nappulat lentänyt. Mutta siinäkin tuli taas sitten vähän perfektionismia näkyville, että sitä ei oikein osannut varsinkaan pienempänä ymmärtää, että sitä ei niin kuin, ei lautapeliä ja vaikka koulun liikuntatunnilla jalkapalloa ei pelattu niin kuin kilpailujen takia, tai se ei ole se tärkein, mutta tärkein on se niin kuin itse tekeminen, itse se niin kuin pelaaminen, itse lautapelin pelaaminen tai jalkapallon pelaaminen. Siinä ei tarvinnut olla se täydellinen. Eli sua on auttanut se, että sä oot sanonut itsellesi, että tekeminen on voittoa tärkeämpi. Kyllä. Eli mihin kaikkeen se sitten auttoi, tämmöinen ajattelutapa? No ensinnäkin nykyään pystyn pelaamaan lautapelejä. Pystyn pelaamaan enemmän kaikkia kilpailuja pelaamaan muuta, kun tajus, että siinä ei tarvitse olla ykkönen aina. Aina ei tarvitse olla täydellinen, aina ei tarvitse laittaa 100% itsestään peliin. Että jos on vaikka huonosti nukuttu yö tai huono päivä tai jotain, itse koulussa onkin se jalkapallo liikuntatuntia, niin sun ei tarvitse olla siellä, tiedäkö, hikipäässä 100% pelissä. Tai jos sittenkin se riittäisi, kun yritti parhaansa. Ja niin kuin otti irti siitä itse tekemisestä. Ja se oli se niin kuin hauska osuus. Että varsinkin lautapeleissäkin, että ei se hauska osuus ole se, kun sä voitat, koska muuten kaikki pelit on aika tylsiä, vaan se, että pelataan sitä peliä. Ryhmätoimintaa, ollaan ihmisten kanssa. Eli se auttoi se, että sä sanotit sitä, että voittoa tärkeämpi on se itse tekeminen ja se levisi tavallaan niistä lautapeleistä sulla niin kuin muuallekin sit elämään. Kyllä. Ja sitten sulle se auttoi, että sä sanotit itsellesi, että se riittää, että tekee vaan parhaansa. Kyllä. Että ei tarvitse aina olla 100%. Oot opetellut pois sellaisesta ehdottomuudesta. Jep. Harjoittelu, ettei tarvitse aina olla täydellinen. Tuosta koulumaailmasta vielä, niin sanoitkin jotain, mikä sua siinä auttoi, että pienemmät ryhmäkoot ja noin. Oliko jotain muuta vielä, mitä koulussa sitten pystyttiin jeesaamaan? No, tällaisia käytännön juttuja, mitä tuli ainakin myöhemmin koulussa. Että jos vaikka lähtee stressaamaan tai ahdistaa joku koulutehtävä, mulla oli vaikka lupa lähteä luokasta pois. Sain lähteä ulos luokasta. Voin pystyä ottaa vaikka puhelimen käteen, jättää niin sen tehtävän kesken. Että ei tarvitse jäädä jumiin, koska se on semmoinen helposti niin itseensä ruokkiva kierre tulee. Että jos joku tehtävä stressaa, niin jäät siihen jumiin ja et sä sitä eteenpäin, niin ruokkii itteensä, tulee helposti sitten suuttuminen, kun jää siihen vaan katsoa, että miksi tämä nyt onnistu, tai ihan typerä. Ja siihen niin ajatus ruokkii itteensä, kasvaa, kunnes sitten niin laukeaa ja hermostuu. No jos palastellaan vielä tätä aggression nousemista, niin mitkä asiat siinä voi olla vaikuttamassa sulla, että sä suutut helpommin? Taas näitä samoja, miten oot nukkunut, ympäristö, tehtävät, millainen fiilis vaan on ylipäätään. Mistä sä sitten huomaat, että nyt lähtee menemään yli, että se suuttumus ja aggressio rupeaa nousemaan? No henkilökohtaisesti itsellä huomaa, mulla lähtee joka menee kädet nyrkkiin. Mä jään jumiin siihen ajatukseen, mä jään jumiin siihen kohtaan, mä jään jumiin siihen tehtävään. Että mä jään niin kuin vähän niin kuin aatteleen, puhumaan itselleen, että tämä nyt ei onnistu, on typerä. Kädet nyrkkiin, pysyy nyrkissä ja muuta. Että se jää siihen niin kuin jumiin, siihen niin kuin ikävään tunnetilaan. Ja siitähän nyt ei mihinkään pääse, että jos joku ärsyttää ja sä et siitä ärsytyksestä pääse niin kuin yli, niin et sä pääse eteenpäinkään. No, mikä sua on auttanut rauhoittamaan sitä aggression nousua? Miten sä oot niin kuin saanut estettyä sen raivon?
no yksi, mitä aikaisemmin mainitsin, että päässyt tilasta pois, pystynyt meneen. Ollut toinen, mikä on päässyt huomannut, että jos on ollut käsillä jotain tekemistä, saa vähän niin kuin katkaistua sen ajatuksen, sen hermostumisen johonkin muuhun. Saa keskityttyä muuhun kuin siihen tehtävään. Tai siihen just, mikä niin kuin aiheuttaa tätä stressiä, joka on just se, tiedäkö, joka niin kuin tausta aiheuttaa, että miksi oot niin kuin suuttunut. Sanoit tuossa siitä jumista, niin mikä sen kanssa on auttanut? Sen tilanteen katkaiseminen. Onko sulla jotain esimerkkiä, että sä oot ikään kuin ajatusten kanssa jumissa? No, just vaikka alkuvuodessa, hyvä esimerkki, minkä mulle tulee mieleen, koulussa oli semmoinen yksinkertainen simppeli-kirjoitustehtävä, jonka tiesin itse henkilökohtaisesti, että mä pystyn tämän tekemään, tämä on helppo, mutta siinä kohtaa mun tunnetila se ei vaan niin onnistunut. Mulla oli se niin kone auki, naaman edessä, mä en saanut siihen vaan fyysisesti kirjoitettu mitään. Mä huomasin siinä kohtaa, mulla lähtee niin tunne nouseen, kädet on nyrkissä, ja huomasin, että nyt kohta räjähtää, jos mä en jotain tee. Niin siinä kohtaa mä ajattelin, että okei, mä en huomaa, nyt ei onnistu. Mä olin itselleni niin kuin, ajattelin, nyt ei tarvitse täydellinen, tätä ei tarvitse saada nyt tehtyä. Mä sulin koneen, vetäydyin siitä tilanteessa pois 15 minuutiksi, otin puhelimen käteen, selasin YouTubeen jotain, palasin siihen eteen 15 minuutissa. Ja siinä kohtaa huomasin, että nyt mä olin onnistunut, koska mä tiesin, että jos mä olin jäänyt siihen jumiin, niin mä olisin joko mennyt puoli tuntia ja mä en olisi ollut tyytyväinen mun työhön, tai mä olisin hermostunut ja olisi kone ollut lattialla. Hieno kuulla. Onko sulla jotain muita niin kuin sellaisia sun henkilökohtaisia tämmöisiä, mitkä auttaa sua niin kuin tässä rauhoittumisessa? No itsellä henkilökohtainen tämmöinen apukeino. Mulla on pehmolelu mukana. Se on mulla aina koulurepussa mukana. Se on semmoinen vähän niin kuin omalla tavallaan turvaesine. Siihen pystyy turvautumaan, siihen pystyy puristamaan. Ja se on semmoinen helppo tiedäkö asia, joka huomauttaa mulle, että hei, nyt mua taitaa lähteä keittämään yli. Se on samoin myös niin kuin tämmöinen vähän niin kuin viesti ulkopuolisille ihmisille, vaikka opettajalle ja muuta, että hei, nyt mua hermostuttaa muuta, jotta nekin pystyy tulemaan auttamaan tilanteen siirtymiseen niin kuin pois. Joo, vau, hieno kuulla. Sä oot tosiaan tehnyt pitkään jo töitä aggressiohallinnan kanssa, niin miten toi muutosmatka tavallaan on sujunut? Se ei varmaan ole tapahtunut heti. Ei missään nimessä. Miten sä kuvaisit sitä muutosmatkaa ja aikaa? Suoraanhan on hidasta ja kivuliasta ja tuntuu siltä, että mitään ei tapahdu. Että sehän, jos siihen haluaa lähteä muuttaa käytöstään ja niin kuin harjoittelemaan tunteiden hallintaa, niin se ei ole nopea juttu. Et se ei tapahdu viikossa, se ei tapahdu vuodessa, se ei välttämättä ole 10 vuodessa. Et se on pieniä askeleita kerralla ja siellä tulee myös takapakkeja. Se on, mutta se ei tarkoita sitä, että mitä sä oot tehnyt, olisi ollut huonoa. Vaan onko se niin, että voiko se jopa ottaa niin kuin oppimiskokemuksena semmoisen tavallaan, kun palaa niihin vanhoihin tapoihin, mistä on halunnut päästä pois NS-retkahduksen, niin mitä sä ajattelet? Voiko siitä jopa oppia? Todellakin. Se on täydellinen kohta oppia. Se on täydellinen kohta huomata, että okei, nyt mulla kävi näin. Asia on aina ikävä asia, mutta se pystyy olemaan just se opettaja siinä. Että siinä voit oppia, että mitä mun pitää tehdä jatkossa, ettei kävisi vaikka niin, että mulla hermot palaa ja tavarat hajoaa. Että niitä epäonnistumisia tulee, ja niitä tulee olemaan varmasti paljon, mutta se on niin kuin osa sitä, ja se kertoo sitä, että sitten kun sä huomaat vaikka vuoden päästä, että hei, mulla olisi vuosi sitten vaikka koulussa, mä olin hermostunut joka päivä olin suuttunut, mutta vuoden päästä huomaatkin, että hei, nyt mä suutuin vaikka tällä viikolla vaan 2 kertaa. Niin sä huomaat siinä kohtaa, että sä oot edistynyt. Sä et ole täydellinen siinä. Ehkä kukaan meistä ei tule ikinä olemaan täydellisiä missään. Mutta sä huomaat siinä, että hei, mä oon parantunut. Mä oon päässyt eteenpäin tässä. Että näitä on tapahtunut vähemmän. Eli on tärkeää antaa itselleen hyvää palautetta niistä pienistäkin onnistumisista. Todellakin, koska tällaistenkin asioiden kanssa ikävä juttu on se, että harvoin ne muut huomaa niitä sun onnistumisia. Että kukaan muuhan ei huomaa sitä, että jos sulla on ollut tilanne, joka on sua hermostuttanut, raivostuttanut, jos sä olet aikaisemmin vaikka heittänyt vaikka
kirjan lattialle tai muuta, mutta nyt sä et hermostunutkaan, niin sitähän ei muut huomaa. Joka on vähän ikävä, että sun pitää olla itse vähän se tiedäkö niin kuin palkitsijana siinä, että hei, hyvä mä onnistuin tässä, vaikka kukaan ei sitä muu huomannut. No mitä sä ajattelet, mitenkä ADHD-piirteet vaikuttaa siihen, että aggressio nousee nopeasti ja voimakkaasti? Kyllä mä oon itse huomannut oman ADHD on vaikuttanut tunteiden hallintaan. Että osaa ehkä suoraan nähdä mihin kohtiin, mutta aina se, että mikään ei huomannut, että jos ei lääkkeet otettu, se on vaikuttanut aina. Keskittyminen on ollut huonompaa muuta. Jos on väsyttänyt senkin takia, niin on ollut hankalampi keskittyä. Ja sitten helposti tullut sitten niin kuin hermostuminen. Sulla on eri paikoista kokemusta, kun sä oot hakenut apua ja saanutkin apua, niin minkälaisesta kohtaamisesta on jäänyt myönteinen kokemus? Miten sä toivot, että sut kohdataan? Parhaas kohtaaminen, jos lähtee apua hakemaan, on semmoinen ihminen, joka ymmärtää sua ja kohtelee sua niin kuin, joka ei pelkää sua. Se on yksi hyvä. Semmoinen, kun sä löydät ihmisen, jolla pystyt avoimesti puhumaan ja kertoo näistä sun tunteista, joka ei niin kuin tuomitse sua tai ala pelkäämään sua, niin se on paras ihminen. Semmoinen ihminen, joka lähtee sunkaan niin kuin ratkaisemaan asioita. Selvittämään, että missä tämä johtuu, mikä oli niin kuin taustatekijänä, mitä voisi tehdä toisin, on se paras tyyppi. Mistä sä huomaat, että joku ei pelkää sua? Sen huomaa siitä, että se ihminen on valmis puhumaan niistä asioista ihan avoimesti. Ei kiertele tai kaartele ja on valmis vähän niin kuin sanoa ne asiat niin kuin ne on ollut. Että on kertonut koulussa olevista isoista eroista ja muista, ja se ihminen niin kuin uskalla puhua niistä. Se ei ole niin kuin, ja on niissäkin uskalla sitten puhua sille niistä, kun ei ole niin kuin pelätty tai tuomittu sun tekemisiä. Että sä et ole kuitenkaan, sä teet sun tekemiset, mutta sä et ole niin kuin se niin kuin ihminen kuitenkaan. Se ei määritä sua. Kyllä, varmasti juuri näin. Kiitos Joni, kun sä oot ollut mukana tämän kerran podcastissa. Olisiko sulla vielä jotain, mitä haluaisit sanoa tähän loppuun? Jos apua haluaa hakea, ja sitä kannattaa hakea, se on mahtava niin kuin onnistuminen, että on valmis hakemaan apua. Et se on niin kuin valtava iso askel ja niin kuin hyvä askel, että se ei ole mitään, mitä pitäisi hävetä. Että niin kuin voimaa vaan kaikille, jotka on niin kuin valmiita hakemaan ja valmiita ottamaan sitä apua, koska se on se eka askel ja siitä lähteette liikkeelle. Että prosessi on pitkä, mutta se on kyllä niin kuin kannattava. Että muutos on mahdollista. Muutos on mahdollista, jos muutosta haluaa. Että motivaatio kun löytyy, niin pitkälle pääsee. Se on tärkeä. Miten sä muuten löysit motivaation? Se on itsellä aina ollut, mä oon halunnut menestyä koulussa. Mulla on aina ollut ihan hyvät koulutaidot, mutta mun omat hermostuminen ja tunteiden hallinta on vienyt sitä aina taaksepäin. Ja se on ollut itsellä sellainen motivaatio, että mä oon halunnut päästä koulussa käymään normaalisti niin kuin kuka tahansa muukin. Ja se on ollut se mun motivaatio, että hei, kun mä nyt harjoittelen tätä ja muuten, mä pystyn suorittamaan nämä peruskouluasiat niin kuin muutkin. Mä oon siitä ollut itsestäni ylpeä. Oliko se teininä heti valmis tämmöiseen tunnetyöskentelyyn, kun joku sulle ehdotti? En aina tietenkään ihan heti ollut valmis, mutta sitten kun on itse valmis, se on tärkeää, että itse pitää olla valmis. Muuten siitä ei tule mitään, jos joku sitä yrittää pakottaa. Se on vähän niin kuin koulussa, että jos sulla ei ole motivaatio opiskella, niin et sä opi mitään. Kyllä. Hei, kiitos Joni vielä, kun olit tässä mukana. Näihin sanoihin on hyvä lopettaa tämä podcastin jakso. Kiitoksia paljon.